tähän puheeseen. Johanna rakas. Niin. Nyt mä haluan tehdä jotain romanttista sulle. Rakas. Ihana söpö. Mä teen asioita sun puolesta. Mä myyn sen tunturin sieltä Lapista. Se omakotitalo, minkä mä omistan sieltä. Niin. Ihan sun puolesta. Ja kaikki porokki voi mennä. Yes. Okei. Arva mitä, Johanna. Annaks sä käden mulle? Annaks sä käden mulle? Johanna. Tuut saa mun vaimoksi. Kosinasta. Mun vanhemmat on 45 vuotta naimisissa, Marja Markku Tukel, joka asuu Tukholmassa. Ja Arto sanoi tänään mulle tämän keikkamatkan aikana, että hän oli kuulemma kysynyt meidän isältä lupaa mun käteen. Ja mä soitin meidän isälle äsken. Ja meidän isä sanoi, että sä et ole kysynyt mun isältä sitä. Ja kaikki menee mun isän kautta. Eli ensin isältä kysytään, sit vasta multa. Mä kunnioitan niin paljon mun omaa isää. Mutta en sano, että ei, en myöskään sano kyllä. Vaan sanon kyllä siinä vaiheessa, kun oot järjestänyt oikeesti sen yhteisen kodin. Sano kyllä! Lapista, Helsingistä tai Tukholmasta. Sitten sulla tulee kyllä vastaus. Plus Markku Tukiaisen oma isä pitää vastata kyllä, niin kun mä sanon kyllä. Kiitos Johanna. On meille ihanaa! Nautitko elämästä! Ääntä pikkasen! Okei, tytöt jatkaa tästä.